näin silleen, että suurkuvatulostus tavallaan laajenee ja löytyy varmaan koko ajan uusia käyttöalueita, joita vielä ei ole edes niin kuin oivallettu, että mihin kaikkeen sitä voi käyttää. Materiaalikirjo on kuitenkin hyvin laaja. Mun mielestä se, niin kuin, joka tekee tästä niin kuin mielenkiintoisen, on just tämä laaja materiaalivalikoima, että sä voit niin kuin tulostaa oikeastaan niin kuin lähes mille materiaalille hyvänsä. Markkinointi, myymälämainonta ja tavallaan niin kuin markkinointi, esille tuonti eri paikoissa on niin kuin ehkä semmoinen niin kuin vahvin alue, mutta sit varmasti niin kuin kodin sisustus, kaikki tämmöiset on toinen alue, josta löytyy tulevaisuudessa paljonkin uutta vielä. On niin kuin levyt ja varsinkin se UV, se on niin kuin se, mikä tällä hetkellä on. Kestävät värit. Ehkä ne kovimmat haasteet liittyy tämmöiseen niin kuin ihmisten niin kuin asenteeseen ja perinteisiin ajatteluun, että ei niin kuin mielletä, että voitaisiin tehdä tämmöisiä niin kuin uusia juttuja. No aika pitkälti kaikki kyllä on mielenkiintoisia, mutta no siis tällä hetkellä meillä on just nämä uudet tuotteet tämmöisiä, mitä on tullut mieleen, mitä on keksitty, niin kuin, mitä ei normaalisti muut ehkä tulosta vielä. Meillä on esimerkiksi suihkumatto, mitä tehdään. Sitä menee aika paljon nyt. Tauluja tehdään, kanvastauluja, tällaiset, kyllä se tapetti, kyllä se, niin kuin se sisustus, kyllä se tällä hetkellä ehkä on yksi suurimmista. Kyllä mä luulen, että rinnakkain pystyy. Et kyllä silloin, no varmaan 5 vuotta sitten jo puhuttiin, että kaikki painohommat tulee kuolemaan, että kun siirretään digimaailmaan ja muuta. Mun mielestä se on alkanut tulla vähän takaisin. Et printtiä tarvitaan enemmän tällä hetkellä. No kyllä varmaan jossain määrin voi niin kuin korvautua niin kuin suurkuvatulosten diginäytöllä, mutta kun kaiken kaikkiaan niin kuin pitäisi enemmän markkinoida, niin se niin kuin täydentää sitä repertuaaria ja tavallaan jossain kohtaa tämmöinen sähköinen näyttö toimii paremmin, jossain toisessa kohdassa taas niin kuin kiinteä tulostettu toimii paremmin. Siis voihan ne yhdistää tietysti printti ja näyttö. Aika monet on varmaan tehnytkin sen, että se näyttö tulee siihen printin keskelle sitten. Et sulla on staattinen printti ja sitten sulla on se näyttö, missä voisit tarjoa vähän erikoisempaa mainosta. Kyllä varmaan se tulee, sen tärkeys tulee kasvamaan ilman muuta. Ihmisten tietoisuus näistä asioista tulee kasvamaan. Kyllä se tavallaan on. Et moni asiakas on ympäristötietoinen, niin se voi olla vaatimuksena monessa. Vaikka paljon puhutaan siitä, että niin kuin siirrytään digitaaliseen maailmaan, että printtituotteet on niin kuin auringonlaskun touhua, niin silti mä uskon, että printtituotteet tulee säilymään. Printtituotteilla on niin kuin paljon suuria arvoja, joita ehkä niin kuin hiffata ennen kuin siirrytään digitaaliseen ja huomataan, että kuitenkin niin kuin perinteinen tuote oli monessa suhteessa parempi. Kasvumahdollisuuksia on aina. Eihän siitä varsinkin konekapasiteetilta muuta, niin riittää kyllä tilaa, mutta siis meillä on suurkuvapuolella koko ajan jono, että se ei ole niin kuin, sanoisin, että lisääntymässä ehkä koko ajan pikkuhiljaa. Se on aika elävä alue, että sanoisin, että se ei niin kuin, kun sitä pystyy tulostamaan vähän mihin vaan, niin sitä on monet asiakkaat tuovat uusia ideoita, että saadaan sen mukaan asiakkaiden mukaan vähän kanssa kehitettyä sitä, että kehittyy niiden kanssa myös, ei pelkästään oman innovaation perusteella. Sitten monta kertaa huomaa, kun tulee se, että saako onnistuuko, kun sanoo, että tämä on helppoa. Niin asiakas on ihan älykällinen, että aha, se onkin näin simppeliä.